Keskustorin nakkifakiiri on ollut pirkanmaalaisen gastronomian suunnannäyttäjä jo vuosikymmenten ajan. Makkaroiden ja nakkien höyryttämiseen liittyy meillä paljon lämpimiä muistoja. Me olemme Keskustorin nakkifakiiri. Ravintolakiinteistö on muotoilultaan ja aukoitukseltaan selkeä ja hahmoltaan hieman linnamainen. Sisätiloista löytyy skandinaavista avaruutta ja väljyyttä. Ravintolatoimintamme perustana on paikallisen tuottajan Tampereen Lihajaloste Oyn laadukkaat kotimaiset raaka-aineet. Tärkeää on myös, että tuottajalla on riittävän suuri toimituskapasiteetti. Pyrimme vastaamaan tinkimättömästi asiakkaidemme kulinaaristisiin tarpeisiin. Jokainen valmistamamme annos on uniikki taideteos, jonka suunnitteluprosessissa asiakkaalla on aktiivinen rooli. Ravintolamme ruokafilosofian voikin kiteyttää yhteen lauseeseen. On se nyt kumma, jos ei kelpaa. Sä laitoit kuitenkin tähän kaikki mausteet.